Moi taas kaikille! Tänään mä lähden tekemään YouTube-videon mun kaverin kanssa tämmöisestä Fish-pelistä. Niin me koetaan nyt kätsää Aleksanterin kanssa toi Megalodon. Ja mä näytän tässä nyt teille tän YouTube-videon, joka tuli nyt tuohon teidän näytölle. Niin mä alan nyt vaan käyttää näitä suntialtoteemeita ja otetaan kunnes Megalodon tulee. Juu. Mitä kyllä kuitenkin eikä Megalodon, eli laitto. No ei mitä tällä pakkeja. Ja kyllä mennään toi Megalodon ja suntialtoteemeita. Ja taas kyllä! Siis mitä hittoa? Miksi ei ikinä voi tulla Megalodonia? No niin, vihdoin valmiina Megalodon, jes! Sitten kun menoks vaan. Kestipäs siinä kauan? Saa tämmönen, mä en kerran lisää näitä suntialtoteemeitä. Mitäs siellä on? Oho. Normaali Megalodon. Tää tekee tällä taktiikalla usein, että menetetään ja kalastetaan taas. Musta tuntuu, että Aleksanterilla ei ole kaikki hyvin tuossa penkissä. Missä meekis? Missä meekis? Taas jotakin turhaa. Missä mun Megalodon? Juu, mikäs se siinä on? Lonkeroinen äyssi. Mä just huomasin, että Aleksanterin näköjään Aleksanterista just tuli Jeesus, et mitä ihmet. En oo ikin kyllä tietänyt. Jätkä niinku nukkuu siinä vedessä. Näköjään hyvät työunet. No ja nyt se meni sinun veteen. Missä se Megalodon on, kun se ei vaan mitenkään haluttu? No tehdään silleen, että annetaan silleen, että se voisi paremmin. Otetaan vaikka tämmönen. Lurespiini vaan huonona. Ei mä pääs painaa tota. Missä se Megalodon on? Se sit kestää. No niin, mä en saa sitä vieläkään tuolta. Ei se Megalodon halua tulla nolle, koitetaan tehdä näin. Hei, kato Aleksanter saa se. Nice. Oi. Nyt juodaan vähän pepsiboksiin. Sieltä. Lyötään videot tässä. Nähdään taas toisessa videossa. Moro!